Moro moro, miten menee? Se on Jarkko tässä taas tänään. Ja tässä videossa mä ajattelin vähän selittää tästä autosta. Varmaan kaikki tietää tämän auton. Ja miksi mä en nyt aja tällä? No, sen selitän ihan kohta. Eilen sahasin, niin pitää tää käydä. Pitää nyt ottaa tohon noin, niin muistan ottaa mukaan kohta. Joo, se on sitten toinen juttu. Niin, eli tää auto, miksi mä en aja tällä? No, tässä on vähän käyntihäiriöitä. Tää käy, tyhjäkäyntiä käy tosi hyvin, ja sit kun lähtee ajamaan, niin käy tosi hyvin. Mut sit jos ajaa 80 tai enemmän, että se on iso vaihe sisällä, niin sit alkaa prötäämään ja ei meinaa jaksaa. Rupee pakoputkes paukkumaan. Pakoputkes rupee paukkumaan, et vähän vaikuttais joltain ongelmalta. Tähän on. Avaan taas konepelti. Mitäs mä tähän vaihan? Ihan aikana mä ajattelin, että se on sytytysvika. No, mä vaihoin sitten ton. Tässä oli kärjetön sytytys. Vaihoin kärjelliseen takaisin. Eli nyt on kärjellinen takaisin. Mut sillä ei lähtenyt toimii. Täällä on tavallinen kärjellinen. Sillä ei lähtenyt toimimaan. No, en tiedä. Vai onko bensavika? No, rupesin sitten katteleen. Otin tosta noin. Vaihoin Weberin pois, heitin tommosen täysin normaalin toimivan. Ladan oman kaasutimen, perinteinen kaasutin. Mutta no, vika ei poistunut tälläkään. Vika ei poistunut tollakaan, et silti sama ongelma. Mitähän muuta mä teen? Sitten mä avasin ton venttiilikopan kannen, avasin, säädin venttiilit, katoin, että nokka-akseli on kunnossa. No, silti ei toimi. Tää alko silloin sen jälkeen, kun tässä oli se öljypaino-ongelma. Öljypaino-ongelma sen jälkeen alkoi. Et nyt periaatteessa ainoa, mitä mä voisin keksiä, että sytytystulppi mä en ole vielä vaihtanut. Ne vois koittaa vaihtaa, että voisiko niissä vika. Se voisi olla yksi vika ehkä. Toinen vika voisi olla toi mekaaninen bensapumppu. Ja sen käyttövarsi, siellä on semmoinen työntötanko, mikä liikuttaa tota. Se voi olla, että se on ehkä kulunut. Niin tähän voisi, kun tässä oli. No, en mä nyt tuon takakontille pääse, kun tuossa on kaikki. Pitäisi liikuttaa eteenpäin, mutta en yksi liikuttaa. Tässä oli toi, silloin kun tässä oli se virimoottori, niin tässä oli sähköinen bensapumppu tuolla takakontissa. Ja se toimi tosi hyvin mun mielestä sillä. Että sen voisi takaisin virittää käyttöön tässä. En mä nyt tänään, varmaan tuossa viikonloppuna olisi hyvä. Sitten pitää tänne laittaa takaisin toi bensapaineen säädin tänne takaisin. Tohon noin, mulla on tuolla noin hyllyssä se. Se voisi laittaa takaisin. Sitten saa katsottua noin paineet kohille. Ja sitten jos se niillä ei rupea toimimaan, niin sitten tiedä mikä tässä on. Mikä vika tässä on. Kyllä mä uskon, että jommal kummal niillä alkaa toimimaan. Mä ehkä voisin epäillä, että voisi olla toi bensapumppu juttu, kun se alkoi heti sen öljypaineongelman pian jälkeen. Jos se olisi ilman öljyvoitelu ollut, niin sit se olisi kulunut. Mulla on yhdessä ladamoottorissa, mikä joskus purin, siinä oli kokonaan kulunut semmoiset urat siihen. Se on semmoinen nokka, mikä liikuttaa sitä työntötankoa, niin se oli kulunut urat, niin se ei toiminut ollenkaan. Tässä voisi olla sama juttu, että se on kulunut niin paljon, tai siitä tanko on kulunut niin paljon, että se ei jaksa pumpata. Tai en tiedä. Ei kai tää nyt. Eihän tässä nyt kovin paljon ongelmaa voisi olla. Kun nokka-akseli kuitenkin oli ja siellä ei ollut kulumaa. Sytytyspuoli on vaihtu. Aika turhaa tuli vaihtu, mutta no. Antaa nyt olla. Pitää varmaan, en tiedä vaihanko takaisin kärjettömään. Vaihanko Weberin kaasarin takaisin? Vai mennäänkö tolle? Periaatteessa tekisi mieli vaihtaa kokonaan toisenlainen moottori.
Mutta se olisi taas ihan helvetin monen homma ja siihen en kyllä nyt rupea. Sitä en kyllä nyt rupea tekemään. Teikai chi. Oh. Enpä ole pitkä aikaa istunut täällä, mutta no. Joo, tää on tämmönen. Tää on tämmönen, joo. Ei kai chi. En mä kyllä nyt tänään rupee, enkä huomenna rupee. Tän on huomenna periaatteessa, huomenna on perjantai. Huomenna voisi ehkä, en tiedä vai aloitanko lauantaina kattoa. Kun vähän se ongelma, kun töistä tulee, niin mäpä näytän teille. Ai niin, tässä voisi tehdä tämmösen jutun, koska mä lähden kohtas puita pilkkomaan. Tai sahailemaan. Puita sahailemaan, niin laitetaan tuo johto valmiiksi. Rupee jo vähän hämärä olemaan nyt. Kello on vasta 3. Vähän yli 3. 3:30 taitaa olla. Ei oo hyvä. Marraskuun pimeydet. Marraskuu, joo. Teipä siinä olisi hyvä, että saisi ton toimimaan, niin voisi tollakin ajella aina silloin tällä. Nyt mulla on no Niva toimii, toi 110 toimii. Sitten jos toi valkoinen lada toimii, se olisi hyvä. Sitten on vihreä lada tuo, no siinä on moottori hajalla, pitäisi moottori vaihtaa tai korjata. Se on kans helvetinmoinen homma, että siihen ne nyt rupeaa. Sitten sininen lada, no se oottelee tuolla. Oottelee, että joku sen rakentaisi. En varmaan nyt tässä talvella. Se ei ole ensimmäinen prioriteetti nyt tässä. Todennäköisesti, että vähän tärkeämpi juttu tässä talvella kuin ladan rakentelu. Yhden käden vähän hankala avata näitä lukkoja. Joo, pitää tää terä kiristää ja joo, ei kai siinä. Ei kai mun muuta. Ei mun muuta ole varmaan. Meitsi on Jarkko ja se on moro. Nähdään seuraavassa videossa.